Moi, mä oon Anni, tää on mun blogin kirjoittaja. Tää on mun eka videopostaus ja tein tän siksi, koska tuli 7 lukijaa täyteen ja sit lupasin tehdä, niin tästä nyt sitten on. Tää videon laatu ei oo mikään maailman paras ja lisäksi tosta tulee kuva vähän myöhäistä tässä videossa. Se on mun kameran vika ja kun se ei oo mikään paras, niin anteeksi siitä. Ja olisi kiva, jos kertoisitte jotain rakentavaa palautetta mun blogista, että mistä tykkäätte ja mistä ette, niin olisi kiva kuulla, että mitä voisin parantaa ja silleen, että teen parhaani mukaan, että tästä tulisi hyvä. Monet on kyllä kehunut, että on ihana blogi ja hienoja kuvia, niin kiitos paljon siitä. No, kyllä nekin on ihan kivoja kommentteja, kun saa kuulla, että joku tykkää ja silleen. Jos liitytte lukijaksi tänne tai rupeatte seuraamaan tai miten se nyt sanotaankaan, niin mä liityn kanssa teidän blogiin. Eli et menetä mitään, jos liityt, niin saat sitten samalla yhden uuden lukijan lisää. Ja ei mulla oikein muuta tässä, että kiitos kaikille, jotka on liittynyt tänne ja lukenut ja kehunut ja silleen, niin teen taas sitten jossain vaiheessa varmaan uuden postauksen, jos tulisi varmaan ehkä parempi.